Moi, mun nimi on Anni ja mä toimin tänä vuonna UF-lähettilään. Ja nyt puhutaan vähän opinto-ohjaajan ja uraohjaajan koulutuksesta. Opinto-ohjaaja ja uraohjaaja alana. Haluatko auttaa ihmisiä kasvavan epävarmuuden ja lisääntyvien valinnan mahdollisuuksien keskellä? Opinto-ohjaajana ja uraohjaajana tuot yksilöitä ja ryhmiä heidän koulutus- ja työuriensa rakentamisessa. Opinto-ohjaajan ja uraohjaajan koulutus 300 opintopistettä antaa kelpoisuuden toimia oppilaanohjaajana ja opinto-ohjaajana eri koulutusasteilla. Opinnot antavat myös valmiudet työskennellä erilaisissa työuraohjauksen tehtävissä, esimerkiksi ohjaamoissa, työvoimapalveluissa ja järjestöissä. Pääaineopinnot pitää sisällään 60 opintopisteen laajuiset opettajien pedagogiset opinnot. UF on Suomen ainoa opokoulutus, jonka voi suorittaa ilman aiempia korkeakouluopintoja. Pääaineopinnot pitää sisällään 60 opintopisteen laajuiset opettaja-pedagogiset opinnot. Pääaineopinnot myös tukevat monipuolisesti opiskelijan oman ohjausasiantuntijuuden kehittymistä. Sivuaineiden avulla opiskelija voi muodostaa tutkinnostaan mielekkään kokonaisuuden ja edistää haluamiinsa työtehtäviin pääsyä. Ohjaus on monitieteinen tiedonala, jossa yhdistyy kasvatustiede, neuvontapsykologia ja yhteiskuntatiede. Opinto-ohjaajan ja uraohjaajan koulutuksen keskeisiä teemoja ovat muun muassa ohjausprosessien, menetelmien ja ohjausympäristöjen tuntemus, eri-ikäisten ihmisten toimijuuden tukeminen elämänkulun eri vaiheissa ja siirtymissä, moninaisuus ja monikulttuurisuus yhteiskunnassa ja ohjauksessa, ohjauksen eettisyys, vuorovaikutus ja yhteistyöosaaminen sekä moniammatillinen yhteistyö. Perinteisten luentojen ohella opiskellaan esimerkiksi työpajoissa ja seminaareissa useita harjoittelujaksoja, joiden tarkoituksena on perehtyä aitoihin työelämän ohjaus- ja oppimisympäristöihin ja hankkia ohjaajan työssä tarvittavia valmiuksia. Opinnot ovat vuorovaikutuksellisia ja sisältävät ryhmätyöskentelyä. Koulutus antaa kelpoisuuden toimia opinto-ohjaajana ja oppilaanohjaajana. Sivuainevalinnoilla voi vaikuttaa saavuttaa kelpoisuuden myös esimerkiksi aineenopettajan tai rehtorin tehtäviin. Koulutus tarjoaa monipuoliset valmiudet työskennellä opinto- ja työuraohjauksen asiantuntijatehtävissä, eri oppilaitoksissa ja muuntuvissa ohjauksen toimintaympäristöissä, esimerkiksi ohjausalan projekteissa, työvoimapalveluissa, yksityisellä sektorilla ja järjestöissä. Koulutus mahdollistaa myös jatko-opinnot tohtorin tutkintoon ja toimimisen tutkijana. Koulutuksesta valmistuneiden työllisyystilanne on ollut hyvä. Ohjausalan osaamiselle on kysyntää. Ainoastaan Itä-Suomen yliopistossa voit opiskella opinto-ohjaajaksi ilman aiempia korkeakoulututkintoja. Voit hakea koulutuksen suoraan toiselta asteelta. UF on Suomen monialaisin yliopisto. Vapaa sivuaineoikeus mahdollistaa sen, että opinnoista on mahdollista muodostaa mielekäs ja omia urahaaveita tukeva kokonaisuus. Pieni ja yhteisöllinen koulutus. Ainejärjestöstä sen verran, että sen nimi on Opossumi ry ja Opossumi valvoo opo-opiskelijoiden etuja ja järjestää jäsenistelleen sekä koulutuksellista että viihteellistä vapaa-ajan toimintaa. Opo-opiskelijat käyttävät viininpunaisia opiskelijahaalareita. Pieni ainejärjestö takaa tiiviin yhteishengen. Joensuussa joka kolmas vastaantulija on todennäköisesti opiskelija. Meillä on 77 500 asukasta. Kampusalue on aivan kaupungin ytimessä, pyörällä pääsee kaikkialle ja kaupunki on täynnä tapahtumia, tunnetuimpina niistä Ilosaari Rock. Moi, kuka siellä oot ja milloin sä oot aloittanut opinnot UEFin ohjauksen koulutuksessa? Yes. Eli mä oon Laura ja mä oon aloittanut ohjauksen koulutuksessa syksyllä 2001. Yes. Ja minkä takia sä oot hakenut opiskelemaan ohjausta? Silloin kun mä mietin, että mitä mä haluaisin opiskella, niin mä tiesin, että mä kiinnostaa koulussa työskentely, ja sitten kun mä rupesin pohtimaan, että mitä mä niinku sen suhteen haluaisin tehdä elämälläni, niin aineenopetus ei oikein kiinnostanut, eikä luokanopetuskaan oikeastaan kiinnostanut, ja sitten mä törmäsin tähän opokoulutukseen, ja tässä jotenkin yhdistyi tosi mielenkiintoisella tavalla, niin se koulumaailma, muut mahdollisuudet, ja sitten myöskin se niinku ihmisten auttaminen ja vuorovaikutukselliset piirteet, niin se oli se syy siellä taustalla, miksi mä tänne lähdin. Yes. No, millaista se ohjauksen opiskelu on sitten ollut? No, sehän on ollut parempaa kuin mä oon ikinä osannut kuvitellakaan. Että
opinnot on kaikki ollut tosi mielenkiintoisia ja erityisesti se ohjauksen koulutuksen niin kuin monitieteellisyys, että just se kasvatustiede ja neuvontapsykologia ja sitten yhteiskuntatieteet on luonut tosi semmoisen mielenkiintoisen paketin, joka on tehnyt myös opinnoista tosi mielekkäitä. Ja olen tykännyt tosi paljon myös kaikista näistä toimintatavoista ja yhteisöllisyydestä ja kaikki opintojaksot on tosi mielenkiintoisia. Ja on tukenut kanssa semmoista ammatillista kehittymistä tosi hyvin. Joo. Mikä on parasta Joensuussa opiskelijakaupunkina? No tämä on tosi hyvän kokoinen opiskelijakaupunki. Että just semmoinen, kaikki on tosi lähellä ja on ihan sairaasti opiskelijoita ja on tosi paljon erilaisia tapahtumia. Luonto on aina lähellä ja täällä on niinku paljon kaikkea kaikille. No miten mainostaisit ohjauksen koulutusta uusille hakijoille? No mä mainostaisin sitä sillä tavalla, että täällä on tosi paljon mahdollisuuksia kehittyä siinä niin kuin ohjauksen saralla ja myös tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja. Että tosi usein sitä ajattelee, kun tuut opokoulutukseen, että susta nyt tulee se opinto-ohjaaja siellä lukiossa tai yläkoulussa tai missä ikinä. Mutta tämä koulutus antaa tosi monipuoliset valmiudet siirtyä ihan minne tahansa semmoiseen ammattiin, missä tarvitaan ohjausta, ja niitähän on ihan älyttömästi, niin se kyllä antaa tosi paljon tämä koulutus, ja ylipäänsä se, että meillä on tosi hyvä yhteishenki kanssa meidän opiskelijoiden keskuudessa, että täällä tuntee kyllä olevansa osa jotain hienoa yhteisöä. Kiitos. Kiitos.